Tervetuloa Hurjeen golfpoikien videolle. Tänään pelataan Yyteri golfissa 9 väylää. Me yritetään rikkoa 36 lyöntiä. 2 hengen scramblessa. 4 kultasilta. Menikö hiekkaa? Eikö meni väylään? Väylällä? Hyvä, 150 metriä jäljellä. Mä olin ihan hukas. Vennin ensimmäinen lyönti. Se on autissa. Melkein. Meikäläisen pallo näyttää alle 150 ja tää par vitonen. Voidaan päästä Ilkka-paikoille. Tosiaan mun pallo tuli tänne metäpuolelle. Tästä olisi päässyt kyllä greenille, mutta Markus on siellä vähän paremmalla paikalla, joten mitä kun ylös vaan. Tosiaan 113 metriä greenin etureunaa. Lippu näkyy sieltä. Markus lähtee pienellä korkealla drawlta lipulle. Mene. Yes. Kyllä. Ilkka paikoilla. Vamos. Onnia päki kaatu. Siellä on kuules varma birdi jo, mut Veka yrittää pistää vähän parempaa Ilkka-paikkaa vielä. Nyt lähti hyvin. Ei, se on liikaa oikein. Joo. No ei sekään mikään huono olla. Ei niin. No, birdi tulee ainaskin. Katsotaan jos tulee Ilkka. Ehkä ei. Joo. Ja täällä on 2 hyvää palloa greenillä. Ja vielä tarvii kiittää Yyteri Golfia, että päästiin tänne pelaamaan. Ja pakko sanoa, että täällä on 2 todella hyvää palloa ja tässä on aika hyvät eagle-chanssit. Tosta tonne. Saa nähdä meneekö kuppiin. Mitäs veikkaat, Markus? No, birdi on ainakin varma. Tosiaan eagle-putti. Saa nähdä meneekö. Oli aika heikko putti. Se oli vähän heikko, mutta onneksi on mun putti vielä. No niin, nyt on Venni pahassa paikassa. Mulla on pallo täällä. Mut Ilkka putti edelleen. Nyt oli heikot aika molemmilta. No ei toikaan oo paha. Ei oo. Birdiputti. Ai! Nyt tulee mulla vähän paineita. Nyt on Venni Valtteri pahassa paikassa. Birdiputti. Ja come on! Vamos! Oli muuten aika lähellä. 300 metrinen par 4. Aika suhteellisen haastava kapea väylä takia. Ja no, Markus pistää 100. Pysy. Se on melkein väylällä, eiks oo? Vähän heikko osuma. Hyvä birdi äskösellä. Ja nyt tarvitaan vaikealla väylällä vaan paari. Nyt täytyy Venni osua väylään. Mulla meni jopa melkein mettään. Nyt on Vennillä kovat aseet käytössä. Ai, tule! Ja come on, keskellä väylää. Come on, boys.
92 metriä. Vähän haastava lyönti. Puu edessä jos haluu roota, mut lähetään suoraan lipulle. Okei. Alas. No, Vähän pitkä. vähän pitkä. No, mä pistän paremmaksi, eiks näin? No niin, Venni Valtteri. 50. Se meni parketille. Mulla meni vähän pitkäksi, nyt tarvis paikata. Ai, tule. Ja lyhyt. Siitä päästään chippiputti-paari. Tässä paras paikka golfkentällä. Rautakasi lirutukseen. Mä näytän esimerkkiä. Aika helppo, kun saa vauhdi vaan kohdalleen. Pieni breikki tuolta. Voi meni jopa sisään. Jos sais vauhdi kohdallaan. Ja Venni Valtteri 60-sellä. chippipuuhissa. Suomen paras. Se duffaa vähän, mut siitä kyllä paari putti. Kyllä. Niin, Markuksen putti. Yes! Kyllä! Paari! Hyvä Markus! Heitäs tohon yksi kivi. Ai. Tosiaan, kakkosella tehtiin paari, joten ollaan yksi alle tilanteessa. Nyt näette tuumas. Lippu on aika pahassa paikassa. Täytyy jättää jopa vajaaksi kakkoslyönti, mut greenin lähdetään hakemaan ykköslyönti. Pienen rool tuolla. Oikea bunkkeri välistä. Se oli autti. Se on autti. Se meni kainaloon. Ja aika Kyllä. pahasti. Ai. Ei mitään. Mun lyönnistä huolimat vehkaajalla paikka vielä parantaa. Oikein bunkkeri. Nuo linjat ja sieltä roota. No, jää vähän. Ihan hyvällä vetkäpaikalla. Tuolla noin. Jää oikealle. Vähän greenistä vajaa, mut hyvä suuntainen. Tietä pitki. Joo. Pitki. No, pahoittelut siinä vielä, kun video tulee ulos, että tää on huonolaatuista kontenttia, kun ei oo kunnon kameroita, kun joudutaan vielä puhelimella vetämään. Tosiaan pallot tuli aika lai aitaa kiinni, niin ei muuta kuin siitä niin portit auki ja ei muuta kuin lyömään. Kyllä. Siinä on noin 30 metriä. Todella vaikea lipupaikka just mäen päällä ja jos se menee hiemankin pitkäksi, niin se on siellä takaraffissa. Mut mieluummin pitkäksi greenikanttiin kuin vajaaksi, kun alamäki puttia, nopeat greenit ja Mut onneksi paari riittää. haetaan spinnil floppin tohon vastarinteen. Mene! Tässä on No, vähän vajaa. ihan jees. Kyllä me sit paari tehdään. Birdie koitetaan. Ja Venni Valtteri. Mun pallo näkyykin tuolla. Venni Valtteri yrittää pistää vähän lähemmäksi. Kyllä. Tää on aika haastava. Tää on koita sama idea kuin sä. Ei, suunta on ihan hakunut. Ja vajaa. No joo. Mulla on parempi. Mult mennään. Kyllä. Paari haetaan. Markuksen pallo on tosiaan metri sisällä. Kyllä me tästä birdie tehdään. Eiks näin? Juu, vama. Ja birdie putte. Kyllä.
Nonni. Se on. Lähellä, mut sit on Venni Valtteri vielä. Kyllä. Venni Valtteri Pirkkuputti siinä, että mulla on siinä varma paari. Tää on kyllä aika haastava putti, mut mä otan roskaa kohde. Joo, vähän. Mä otin aika paljon vähemmän, mut se menee siitä. Mene! Mene! Jee! 2 alle, 3 väylää. Yes. Hienoa. Tästä tulee break 30 eikä break 36. Tosiaan kuluu akkupuhelimesta aika nopsaa vauhtia, mutta 221 metrinen par 4. Haetaan greenia. Ja eikä Markus pistää safetya. Meikä koittaa sykittää vähän koventaa sinne greenille. Tossa näkyy boksi ja greeni. No niin. 4. väylä. Tuolta näkyy Markuksen swing ja greeni on tuolla. Ja pörtiä lähtee hakemaan niin lyhyt. Se on keskellä väylä. Ja vamonos. 221 metriä. Tuossa rangella koitin vähän Kallavei uusia mailoja, niin 2.30 sai lyötyä parhaimmillaan. Niin tossa noin puitten yli koitetaan lähteä greenille pientä roota. Greeni näkyy siellä. Ai. Se on mettässä. Se on aika syvälläkin siellä. Niin on. Se oli vähän liikaa repimistä. No, ei tullut mikään parhain. Me ollaan tässä näin pusikon vieressä. Panslyönti. Pallo on tossa. Tuolla lippu pitäisi saada kuppiin. Milleen kuvataan tästä näin, kun ei pääs pallon taakse. No niin, Markus lyö tosiaan tuolta. Aika vaaralliseen paikkaan menen kyllä mä, mut no, tossa on raffissa, mutta no, saa nähdä. Siellä Venni. Aika haastava lyönti, Lippu tuolla. ai. Vielä heikompi kuin minu. Nyt joutuu taistelemaan paariin. No niin, tosiaan, tossa on pallo. Tossa on lippu. Samat sanat kuin kakkosväylällä. Rautakosi. Ihan pyöritettävissä. Vauhti oikein. Se on siinä sit. Taas duffi. 2 ihan paskaa duffi. No, ei se pokikaan aina oo huono. Ei oo, ei. Sitten Venni Valtteri. Mut nyt täytyy parantaa. Oho, Muuten on tyhmällä väylällä poki, mutta avaus oli vähän heikossa paikassa. Ymmärrettävää. Siellä menee. No, tosta on 50-50. 3 metriä. Juu. Oh. No niin, Markuksen paariputti. Erittäin tärkeä lyönti. Mene! Ei. Tohon lyöt. Juu. Pistä poki siitä sisään. Hyvä. Venni Valtteri pahassa paikassa. Siinä on paariputti nyt. Tärkeä sellainen. Jos menee -2. Jos ohi, -1. Ja sinne painuu. Mulla on kyllä putteri aika kuumana, pakko sanoa. Niin on. Kiitos paarista. Tosiaan kävi tossa noin taukotuvalla vähän lataamassa puhelinta, kun akku mens loppuun. 130.
Ai. No, siinä on varma paari. Eiks näin? Joo. Venni Valtteri. 130 metriä. Aika haastava. Lyönti, kova boksi ja kaikkea. Tule. Jes, toi on hyvä Markus. Ei ookaan, se on ihan sanottu kohtaan. Joo. No, paari tehdään. Noniin, Markuksen pörröputti. Se on varma paari. Se oli tosi hyvä, Markus. Venni Valtteri. Paari Pirtiaputti. Nyt jättää vajaaksi. Olis se muuten ollut varmaan aika hyvä, mutta huono vauhti. No niin. Paari putti. Markus, tää pitää laittaa kuppiin. Markus. Heikko. Markus. Ei näin. Mappokin on tehty. No niin, Venni Valtteri, takana porukkaa nyt vauhtiin. Paariputti. Sieltä paari. Mä oon kyllä hyvä näissä, pakko sanoa. Näitä vaikein väylä. Pitkä, kapea. Nyt täytyy kaikki osua. Kohdallaan. Se on mettän puolella. Heikko. Juu. Noniin, Venni Valtteri. Tärkeä paikka. Tärkeät lyöt. Ja vaikein väylä edellään. Mä voin sen sanoa, että toi on ainakin hyvä lyönti. Kyllä. Se on keskellä väylää. Eteenpäin. No niin, Markuksen lyönti. Markuksella oli pallo tuolla mettässä, mutta no. Se on mainio. No, siitä saadaan ehkä pördi. Sitten Venni Valtteri. Se oli vähän kehno osuma, pakko sanoa. No, se on kriini oikea etureuna. Ja paari paikalla. No niin, Markuksella oli aika nätti lyönti. Siitä on 5 metriä matkaa. Ja mulla jäi tähän etureunaan. Ja meillä on tosi vähän akkuu puhelimessa tällä hetkellä. Voi olla, että tulee ehkä vaan 6 väylä video, mutta no saa nähdä. No niin, Markuksen pördi putti. Saa nähdä, meneekö sisään. Ei. Breikkaava paljon. Siellä näkyy mun putti. Breikkas todella paljon. Paari on varma. Ei se breikannut paljon. No niin, paari putti. Aika varma. No niin, 2 alle. Ja 290 metriä pitkä väylä. Puu 3 kädessä. Ei muuta kuin menoksi. Oi mitä veto. Aika hyvä. Se on satasessa aika laiha. Ei siellä. Siellä niin. Markuksella on hyvä pallo. Ei mitään. Keskellä mettää. No niin. Markuksella oli törkeä hieno lyönti. 90 metriä matkaa. No niin, ei muuta kuin menoksi. Se on maukas. Yeah. Hyvä. Vähän taas pitkä. 90 metriä matkaa. Markus pisti ehkä vähän pitkäksi. No, mä pistän paremmaksi. Aika nätti. Katos lippu.
Sisään, ei! Nyt oli hyvä. Ei se ollut paha. Birdie paikka. 5 metri pöräputti. Tosiaan mulla oli ei mikään parhain, mutta ei mikään huonokaan lähestyminen. Ja pakko kyllä sanoa, että on Yyterin golfikenttä aika hienossa kunnossa ja hienot maisemat. Ja birdie putti. Kyllä. Se on siellä. Sosia! Ei! Ei! Melkein. No niin, siitä pistää varmaan paarikuppiin. No. Nyt on birdie putti paari jo tehty. Nyt on, jos menee 3 alle, jos ei, niin ollaan vaan 2 alle. Katso! Ei! No paari on tehty. Par 5 seuraavaksi, lyhyt par 5. Pirkku, aika varma, jos raivit onnistuu. Niin, Markuksen avaus tonne vasemmalle puolelle koitetaan, niin siitä saadaan lähteä hakemaan iikeliä. Ei muuta kuin vamos. No. Se on pikku mettässä. Noniin, Venni Valtteri, nyt on kovassa paikassa poju. Nyt on kaunis. Ei oo. Se on 3. Ja puihi. Ai. Kahti kuiville. Nyt on tekemistä. Tosissaan mun oli tossa. Ei pysty lyömään. Markuksen on tossa. Siitä pääsee lähteä kulmaan, mut nyt ei valitettavasti tuu mitään iikeliä. Niin näppi ton kulmaa, ei mitään se suurempaa. Tollanen. Tättipunchi. Siellä istuu. Pöydi tehdään. No niin, Markuksella puu 3 kädessä. Yeah. Mene! Yes! Nyt on nätti! Niin, pallo melkein meni bunkkeriin, mutta iikeli chippi. Oli muuten kova lyönti. No niin, nyt iikle sitten. Viereen vaan ja Pirkku säkki. No, hieman pitkä. Oli heikko. Mulla ei lähipeli toimi tänään, heikkoa pelaamista. Muut lyönnit toimii ja siellä on Venni. Nyt tarvii olla timanttiset kädet. Birdie paikalla halutaan. Ihan samanlainen. Vielä heikompi. Ai, paari tulee. Niin, Markuksen pöräputti. Paari täytyy tyytyä. Yritys on kova. Nyt vois olla. Mene! Reikä Ei. lopussa. Paari on tehty. Noniin. Äskeisellä väylällä loppu akku. Venni ei saanut Pirkkuu sisään. Paari tuli. Viimeinen väylä ollaan -2 tilanteessa ja nyt halutaan birdie. Käännä. Yes. Aika hyvä. 3 metrin birdie putti. Aika hyvä. Vennin viimeinen pitkän matkan lyönti siellä hyvällä paikalla, mun pallo näkyykin. Ja nyt Venniltä toivotaan hole in one. Ai. No, se on ihan hyvä, kun se pysähtyy. No niin, se on vasemmalla puolella. Mut birdie paikalla. Tosissaan Markuksella oli tosi hyvä lyönti. Ja mulla tuli tän bunkkeriin. Mut tos me tehdään birdie. No niin, viimeisen väylän birdie putti. Viimeisen väylän matti. Nyt birdie sisään niin.
Ai, ohi. Eikä ne sit yhtään paljon. Ja baari. Ja napsuu. -2 on varma. Noniin, viimeisen väylä pörtiputte, vennivehkaaja. Nyt on tärkeitä putteja. Hanska pois. Takana on sit odottaa porukkaa ja ei. Saatiin 9 reikää pelattua. Pelattiin koksalle paarin. Vikalla väylällä taas loppu akku, niin ei pysty tekemään siellä lopetusta, kun porukkaa tuli takaa. Kiitos Yyteri Golf, hienossa kunnossa kenttä niin kuin näette. Ja kriitit myös. Tilakkaa kanava ja jättäkää tykkäys videolle.